Hämäläisen Aapo Kasurila skitiimi on lähtövuorossa. Sitten kuuluttaja rupeaa tässä katselemaan ylöspäin. Seuraavana lähtövuorossa 2 Seinäjoen Hitsodolassa 3 itse asiassa perä Julkkaa. Siinä on Jokiao, Haapola, Rintavalko. Mutta ensin kumminkin sieltä lähtöluvan saa hämäläinen Aapo. Näin on saatu Aapo radalle. Sieltä pitkä käännös hienosti ja nuon tulee sieltä Aapo. Jokiaon Osku odottaa lähtövuoroa. Peräänsä saa seurakaverin Haapolan Juhon ja Rintavalkaman Henkka. Aapo Kasurilasta